Hei rakas! Lähetän sulle terveisiä auringosta, jos se sataa! Kuule, oletko ollut karusellin kyydissä? Se perinteisen, pyöreä katto. Jossa sai valita itse, istuutuako rodeoratsuun vai aasiselkään. Ollako kotka vai joutsen? Vai kohtalako kaiken valitsen? Kullekin hahmo, jonka kaula on tarra. Kun muutos tuli, se tuli odottamatta yhtenä maaliskuisena maanantaina. Olin juuri päättänyt kiertää Katajanokan. Kevään kirkas valo. Merellä jäätä, joka alkoi sulamaan. Potkin edessäni lumikokkaratta ja tiesin, että nyt tämä elämä päättyi. Yhtäkkiä oli, kuin olisin ollut lasikaton päällä, 500 metrin korkeudessa. Alla pystysuora kallio ja meri. Henkeä salpasi. Ruumissa vaan tallusti eteenpäin. Mutta joka askel, kuin näkymättömän puheenjohtajan nuijan kopaus. Ja narut nykyisyyteen napsahtelivat katki. Solut koodautuvat uudelleen. Ja sen minä vaan halusin sanoa. Se ei ole vaarallista. On yksi elämä. Karuselliuni, jota näkee. Sitten toinen, josta käsin näkee, että se edellinen oli uni. Joten myös nykyinen on uni. Ja niin kauan, kuin on unen näkijä, on myös uni. Mutta kun ei ole unen näkijää, on vain. Siksi kysyn sinulta, rakas. Kuka unta näkee? Ei. Älä vastaa. Kysy vain. Ja me tapaamme auringossa. Huomaatko, kuinka täällä sataa?